Mietin siis, että mistä mä haluaisin seuraavaksi ruveta aika piankin sen jälkeen, kun mä pidin viime puheen ja miettiä, että mistä mä haluan seuraavaksi puhua. Ja mä en oikein keksinyt mitään sellaista aihetta, että mikä hyppäisi silmille, että mikä olisi samalla ajankohtainen, mutta myös semmoinen, mikä kiinnostaa mua itseä. Mistä mulla olisi jotain sanottavaa, mikä oikeasti olisi mielenkiintoista. Mut sitten mä törmäsin itse asiassa Helsingin Sanomissa oli tämmönen pieni uutinen, että tutkimus sadomasokistit on psykologisesti muuta väestöä terveempiä. Ja tämä totta kai oli hyvin kiinnostavaa, koska siis itse olen taistellut kans mielenterveyden, masennuksen ja muun kanssa pienen ikäni. Ja sitten että miten voidaan määritellä, että mikä on psykologisesti terveempää ja miten sitä voidaan mitata. Ja voi laittaa tätä itse asiassa kiertäen, mutta tässä lyhennelmässä sanotaan, että se mitattiin sillä tavalla, että otettiin näitä sadomasokisteja, sitten toisaalta taas jonkun toisen ryhmän tyylin kosmopolitanin lukijoita ja ihmiset vastasi internetissä kyselyyn, jossa uudeltiin heidän persoonallisuuden piirteitään, kiintymyssuhteitaan, miten turvalliseksi he kokevat olonsa suhteessa romanttisiin tai seksuaalisiin kumppaneisiin ja miten he selvisivät turvattomuuden tunteistaan. Ja sitten mä ymmärrän hyvin tuon persoonallisuuspiirteistään, että esimerkiksi varmasti joku hyvin neuroottinen persoonallisuus tai vaikka toisaalta esimerkiksi semmoinen persoonallisuus suuttuu tosi helposti, se temperamenttinen persoonallisuus, että se voi varmasti vaikuttaa siihen, että miten psykologisesti hyvin voi. Mutta sitten rupesin miettimään tätä, että tässä on näin paljon tekstiä tästä kiintymyssuhteista, jotka on mua kiinnostanut jo monta vuotta. Mä oon niistä tosi paljon lukenut ja tutkinut ja keskustellut ihan Suomen tasolla alan ammattilaisten kanssa. Ja mä sitten rupesin miettimään, että hei, mulla oli viime puheessa vähän pätkää siitä, että miten voi tämmöistä kiintymyssuhdetta treenata. Että tästä saan hyvän kokoelman, että otetaan tää puoli, tästä nämä kiintymyssuhteet, mutta sitten se on aika pieni osa loppujen lopuksi, että suurempi pääpaino tulee sitten sille, että saadaan, mä yritin miettiä, että mä en ainakaan vielä keksinyt heti, että miten sä voit sun persoonallisuutta treenata. Mä uskon, että se on kyllä hyvin mahdollista, mutta se voi olla seuraavan puheen haaste. Niin mä otin sitten tämmöisen näkökulman, että miten tahdonvoimaa ja tällaista jaksamista henkistä ja henkistä kestävyyttä, tällaisia asioita voi sitten treenata. Eli mennään sitten tämmöiseen aivojen rakenteeseen ja mitä voi sitten tehdä että jaksaa paremmin ja saa enemmän asioita aikaan. Yes, ja elikkä mä lähdin muutamasta tämmöisestä olettamuksesta, eli mä nyt tässä kehitin tämmöisen kolmivaiheisen systeemin, joka on mun mielestä avaimet siihen, että miten voi muuttaa mitä tahansa, joko itsessään tai tässä maailmassa. Ja ensimmäisenä olisi tärkeää se, että pitää jonkinlainen mallintaa se ajatus, mitä haluaa muuttaa tai ymmärtää yleensäkin. Eli toisin sanoen, otetaan esimerkkinä, että sä ajat autoa ja sä haluat muuttaa sun nopeuden 80 km tunnissa. Niin ensinnä on ihan hyvä tietää, mikä on auto, miten se toimii ja esimerkiksi miten fysiikka toimii. Se on ensimmäinen vaihe. Eli pitää olla jonkinlainen käsitys siitä, että mikä yleensäkin vaikka määritellään autoksi ja näin. Ja tässä on tärkeää se, että se ei mun mielestä tarvitse olla millään tavalla täydellinen malli. Puhutaan paljon justiin että mä oon kuullut tosi paljon jopa vähän kahdenjakoisuutta, että toiset tykkää puhua justiin, että vasen aivolohko on tämmöinen ja oikea aivolohko on tällainen. Mä itse tykkään mennä tämmöisessä evolutiivisessa järjestyksessä. Mä en tee
itse ole tutkinut minkään ei aivan puoliskojen väliä, eikä se mua niin kiinnosta, mutta mua kiinnostaa se, että syvemmät rakenteet toimii näin ja nämä uudemmat modernit rakenteet toimii näin ja tämä tietty osa toimii näin. Mutta ei sillä ole oikeastaan mitään väliä, että just nimenomaan tässä on 2 eri mallia, mutta sillä ei ole oikeastaan mitään väliä, että kumpi malli on oikeassa. Tärkeintä on, että sulla on malli, sä uskot siihen ja se edes jollain tavalla vähän liippaa lähellä sitä todellisuutta, mitä varmaan kumpikin malli tässä tapauksessa niin tekee. Seuraava kohta on sitten tutkia tunne itsesi. Eli jos esimerkiksi sä haluat lopettaa tupakan polton, ja mä itse asiassa juttelin tästä juuri lauantaina erään henkilön kanssa, joka on niin useasti yrittänyt lopettaa tupakan polttoa. Kun se kertoi mulle tästä, että hei, mä haluan lopettaa tupakin, mitä mä teen? Niin se sanoi, että joo, että niin mä oon kokeillut näitä kaikkia laastareita ja mä oon kokeillut näitä kaikkia nikotiinipurkkeja eikä niistä oikein apua. Niin se on todellakin täysin, mitä itsekin sorrun, että harvataan tämä kakkoskohta kokonaan pois. Ensimmäinen asia, jos haluat muuttaa sen auton nopeutta, on katsoa nopeusmittarista, kuinka nopeasti se auto menee. Et sä muuten tiedä, laitatko sä kaasua vai jarrutatko. Ja tää meinaa taas tässä tupakka esimerkiksi sitä, että sä alat kirjoittaa ylös. Milloin mä houkutti polttaa tupakkia, kuinka monta tupakkia mä poltin päivässä, paljon siihen meni aikaa, miksi mä sorruin ja niin edelleen. Mutta tämän puolen lähes kaikki harppaa, kun ne haluaa tehdä jotain muutosta. Sitten niin, kolmas on todella avain. Ennen kuin voidaan lähteä toteuttamaan sitä muutosta aktuaalisella tasolla, tehdä jotain toimintaa sen puolesta, niin sun täytyy uskoa itseesi, että sä pystyt siihen muutokseen ja uskoa myös, että se muutos on mahdollista. Nimittäin mä törmään jatkuvasti siihen, että esimerkkinä kun mä olin, tää on jäänyt mun mieleen, se on ehkä 5 vuotta tai jotain, mä olin muistaakseni just muuttanut Vaasaan ja näin, ja mä menin treffeille erään tytön kanssa, ja mä kerroin, että mua kiinnostaa niin lukea näitä kirjoja ja kehittää itseäni erilaiseksi, että mä haluan niin muuttua ihmisenä erilaiseksi. Ja hän sanoi sitten, että no, jos muut ei hyväksy mua sellaisena kuin mä oon, niin ne ei ole mun arvoisia. Ja se niin luun mun kurkkuun. Mulla ei ollut mitään siihen vastaan sanottavaa, koska mä uskoin ton. Mutta myöhemmin mä tajusin, että se on minä, joka haluan muuttua. Ja jos mä haluan ikinä muuttua yhtään mihinkään, niin mun pitää uskoa siihen muutokseen. Ja mä lähdin silleen pikkasen, kun mä lähdin tutkimaan näitä juttuja lukemaan, niin siitä ajatuksesta, että sä voit muuttaa mitä tahansa. Siis ihan niinku, siis vaikka opetella puhumaan niin kuin Arnold Schwarzenegger, jos se on niin sun juttu, että sä haluat kuulostaa siltä, mutta siis ihan mitä tahansa persoonallisuuden piirrettä, ihan mitä tahansa käyttäytymismallia, ihan mitä tahansa sun ruumiissa, ja jos ei muuten, niin sit sä voit vaikka väärätä sun hiukset. Mutta siis kaikki on mahdollista, ja varsinkin täällä henkisellä puolella paljon enemmän on mahdollista, mitä yleisesti hyväksytään tai ajatellaan, että on mahdollista, ja se on aivan tärkeää, että siihen uskoo. Koska niin kun, sekin, että tämä usko, niin mulle tuli jotenkin mieleen, kun mä tätä kirjoitin ja mietin, niin mulle tuli uskovaiset. Mä olin justiin tuolla missä mä asun, missä talon alakerrassa on tämmönen lähetysseuran tila. Ja mä kävin siellä justiin kattoo, niin siellä oli tämmönen elokuvailta, katsottiin tämmönen elokuva Raamatusta ja sitten rukoiltiin, niin se, että okei, tämä on varmasti todella väärä ja näin ateistin näkemys tähän asiaan, mutta mulla on sellainen tunne, tai mä olen nähnyt tai kokenut sen niin, että uskovaiset monesti, kristityt varsinkin, niin ne ei välttämättä usko, että niillä on itsellä mahdollisuutta muuttaa mitään. Ne on syntisiä, ne on inhimillisiä, ne sortuu niihin ja sitten pyytää Jumalta Jeesusta anteeksi, saa sen, mutta se, että nekin uskoo siihen, että Jumala voi muuttaa mitä tahansa, miksikä tahansa. Ja siinä on taas se positiivinen, älytön voima, joka auttaa ei se mä olen lukenut itse kirjan tästä anonyymeistä alkoholisteista, kuinka se koko homma lähti siitä, että se oli tämmöinen äärikristinuskon sekti, joka sitten kehitti tämmöiset tosi askeettiset stepit, jotka sitten perustu itse asiassa aika todella pitkälle sinne mennessä vietyyn motivaatioteoriaan ja sellaiseen, miksi ihmiset repee houkutuksille ja näin edelleen. Mutta se, että
mä en ateistina lähtisi pyytämään Jumalalta mitään, mutta totta kai saa, mutta mä pyydän mun aivoilta. Eli miettii, jos haluaa jotain saavuttaa tai jotain muutosta, niin ennen nukkumaan menoa, että hei, että mä haluan saada tämän aikaan. Ja sit sun aivot, sun aikainto yön jyllää ja saa niin kun älyttömiä ideoita ja se ratkaisee minkä tahansa pulman sun puolesta. Sä annat sille vaan aikaa ja muistutat aina välillä, että hei, tää on se juttu, mihin pitää keskittyä. Ja sun ei tarvitse sitä edes mitenkään niin aktiivisesti miettiä. Se yleensä tulee paskalaudessa vessassa. Niin, hyvät ideat. Tässä vaiheessa itse asiassa, niin mä haluan kuulla yleisöltä vähän, että mitä te odotatte tältä puhelta tai mitä te haluatte niin saada tästä irti? Nyt kun vähän on käyty läpi, että mihin tää pohjautuu. Sanokaa jotain. Mun mielestä on alusta lähtien ollut tosi mielenkiintoinen aihepiiri, että kaikki mitä tähän mennessä ainakin on tullut, niin on mun mielestä juuri semmoista, mitä on tosi kiva kuunnella, että mieluummin avoimin mielin ja kuuntelen, että mitä kaikkea tästä tuleekin vielä. Ei ole sellaista välttämättä ennakko-odotusta itsellä. Onko mitään, mitä haluaisi saada nimenomaan irti tästä? No musta tuntuu, että kun mä vaan kuuntelen, niin mä saan aika mitään. Okei. Muilla? No sama juttu. Että se odotus oli semmoinen, kun siitä parisuhdejutusta jotakin oli silloin jo niin takana vasemmalla, että siitä ehkä jotakin myöskin. Mutta ihan mitä vaan. Mennään aivojen niinku rakenteeseen, koska nyt tarvitaan se ensimmäinen kohta, se malli, että miten alkaa muuttaa. Ja elikkä evoluutio on älyttömän huono rakentamaan mitään tyhjästä, mutta äärimmäisen hyvä rakentamaan ja parantamaan vanhoja rakennelmia. Tämä on todella oleellista, koska siis vaikka nykyään niin pystytään laboratoriossa tuottamaan kaikki kemikaalit ja yhdisteet, mitä esimerkiksi solussa on, että voidaan luoda niin keinotekoisesti elämä, niin sitä ei silti tyhjästä pystytä luomaan, eikä myöskään niin kuin, melkein mahdotonta ajatella, että miten ne kaikki olisi tapahtunut maapallolla niin kuin yhdessä paikassa yhteen aikaan. Niin totta kai se on tapahtunut, mutta se on niin kuin 1 miljardista chance. Ja tästä syystä niin ihmisen aivojen kehityksessä meillä on aluksi ollut tämä limppinen järjestelmä, joka on ne syvät aivorakenteet. Ja sieltä tulee niin kuin tämä niin kaikki tunteet ja vaistot. Eli kaikki, niin kuin, tämä on hyvin samankaltainen eläimillä. Ja sitten niin nämä uudemmat, niin kuin, tavallaan ulospäin rakentuneet uudemmat kerrokset, mistä puhun myöhemmin, niin ne sitten taas on niin kuin kaikki, mikä liittyy tahdonvoimaan, omaan valintaan. Ettei mennä vaan ihan viestien ja vaistojen varassa ja halujen mukaan. Ja tärkeää on, että meillä on tämä sisäinen liskojen aivo ja se on tärkeää, niin ei sun pidä kieltää sun tunteita eikä niin vietteitä. Ja sun pitää hyväksyä itse ihmisenä ja all that. Mutta sitten toisaalta meidän pitää rakentaa tilaa, mahdollisimman paljon tilaa tämän limbisen järjestelmän ja niiden ylempien aivorakenteiden välillä. Koska me halutaan se, että me ei heti reagoida siihen tunteeseen, mikä on päällä, vaan me saadaan siihen aluksi millisekunti. Mutta sitten se voi olla myöhemmin vähän enemmän. Se voi parantaa esimerkiksi vaikka meditoimalla tai sitten hyvällä ruokavaliolla tai liikunnalla. Mutta se, että saadaan enemmän tämmöistä resurssia siihen, että me ei heti toimita, vaan me saadaan myös niin järki ja harkinta siihen mukaan, ja se vie aina aikaa. Elikkä tää on, mitä enemmän nykyään lukee uusia kirjoja mistään tahdonvoimasta, henkisestä hyvinvoinnista, mistään sanotaan niin kun, että miten sä voit päästä eroon addiktioista, miten sä voit tulla paremmaksi sun muistissa, kaikki niin kuin, tavallaan mitä voidaan sanoa korkeamman tason jutuiksi, mitä voi treenata henkisesti, niin melkeinpä tämä
frontaalilohko, eli prefrontal cortex, niin on vastuussa näistä toimintoista. Ja tätä osaa aivoista me halutaan treenata, ja mä myöhemmin kerron tosi spesifikkejä tapoja, tosi tarkkoja tapoja, miten tätä muun muassa voi treenata. Ja se olisi tosi hyvä, että voitte miettiä, että mitä te haluatte saavuttaa paremmin. Onko se sitten vaikka se, että niin paljon prokrastinoi, että saatte enemmän asioita aikaan? Vai onko se esimerkiksi se, että olette rauhallisemmin, ettekä suutu niin helposti? Niin mä tulen antaa tosi monta käytännön harjoitusta ja valitkaa niistä vaikka 2, joita lähdette kokeilemaan ja tekemään, koska niin tulee saamaan parhaan hyödyn tästä puheesta. Ei millään nimessä kannata ottaa näitä kaikkia, koska niitä on niin paljon, ja myöskin voisitte palata vaikka vuoden päästä katsoa tämän puheen ja pelata muuta, auttoi se sitten tai ei. Mutta sitten on vielä yksi osa aivoja, joka on oleellista tämän luennon kannalta, ja se on tämmöinen kuin amygdala. Ja tää on mielenkiintoinen, koska tämän idea on säästää energiaa, ja se on vastuussa tästä pysähdy- ja pakene-reaktiosta, mikä on oikeastaan varmaan kaiken pahan alkuja juuri. Eli aina, kun tulee joku ajatus melkein mieleen, että pitäisi tehdä jotain juttua, niin sitten on semmoinen vastustus, että no mä teen sen kohta, no mä teen sen huomenna. Ja se on tämän syytä. Tää päättää, että kumpi limbinen järjestelmä vai prefrontal cortex on sun johtajana. Ja se vähän suosii sitä liskoaivoa, jos ei ole tarkkana. Että se mieluummin, se haluaa sitä energiaa, eli jos joku ei ole sun välittömän selviytymisen ja ehkä, tästä voidaan väitellä, lisääntymisen kannalta oleellista sillä hetkellä, niin sen voi tehdä huomenna. Ja tää on tosi tärkeää huomata, ja myös sillä, että kehittää sitä frontaalikorteksia, niin saadaan se, että myöskin enemmän valtaa siihen, että miten tää säätelee sitä, että miten se tulee toimimaan. Mutta tämä on tämä pohja malli aivoista, mitä me tässä luennossa käytetään. Ja nyt päästään sitten seuraavaan osuuteen. Eli mennään nyt sitten tässä vaiheessa siihen parisuhde-aiheeseen. Niin se suht hyvin saadaan tästä. Eli niin, tämmöinen kuin John Bowlby on kehittänyt tämmöisen aikuisten romanttisen kiintymyssuhdeteorian. Mä muistelisin, että mulla on tämmöinen vahva muistikuva jo ennen kuin mä oon näistä jutuista lukenut. Voin olla väärässä, voin olla oikeassa, mutta että mulla olisi lapsena tehty tämmöinen kiintymyssuhdetesti. Mä olisin ollut perheneuvolassa Kauhajoella ja siellä olisi ollut tämmöinen peili, josta näkee läpi ja mä olin siellä leikkimässä. Se testi yleensä menee jollain variaatiolla sillä tavalla, että lapsi leikkii siellä, sitten äiti tulee sinne, se leikkii, sitten äiti lähtee pois, vierasihminen tulee sinne, vierasihminen menee pois, äiti tulee takaisin. Ja katsotaan, että miten se lapsi reagoi. Niin itkeekö se, onko se ihan paniikis, juokseeko se äidin syliin, pelkääkö se sitä tuntematonta, bla bla bla. Ja tästä voidaan päätellä sitä, että kun ihminen muodostaa ensimmäisen kiintymyssuhteensa toiseen ihmiseen, se on yleensä äiti, niin se määrittää täysin, kuinka se tulee kiintymään myöhemmin muihin ihmisiin ja tärkeintä niin muihin romanttisiin ihmissuhteisiin myöhemmässä elämässä. Onko se semmoinen turvaton suhde vai onko se sitten semmoinen turvallinen suhde? Ja tämä on äärimmäisen mielenkiintoista, koska mä uskon täysin, että sä voit kehittää ja parantaa sitä sun kiintymyssuhdemallia, mutta se ei ole todellakaan helppoa. Ja itse asiassa erittäin mielenkiintoisena pointtina, mä tein tämän testin eilen ja mulla täytyy myöntää, niin on ollut tässä vähän niin kuin ihmissuhteiden suhteen hyvin vaikeaa aikaa tässä niin kuin viimeinen ehkä 3-4 kuukautta. Tullut tosi paljon silleen turpaa ja niin kuin, välillä tuntunut, että voi edes luottaa enää kehenkään. Niin mä huomasin, että mun piste oli selkeästi muuttunut vähän huonompaan. Se oli juuri edelleen siellä secure
turvallinen puolella, mutta ei läheskään niin hyvää pistemäärää tullut kuin vielä silloin pari vuotta sitten, kun mä sen eka kerran tein. Ja tämmönen kirja on tosi hyvä. Sen nimi on Attached, kirjoitettu 2011. Ja siinä sitten tosiaan tää alun perin pikkulapsiin suunnittu kiintymyssuhdetesti on laajennettu käsittämään aikuisia romanttisia kiintymyssuhteita ja sitten tosi tärkeänä justiin, että miten se tulet toimeen näiden eri muiden ihmisten kiintymyssuhteiden kanssa, koska nämä muodostaa tosi kivoja tavallaan tällaisia klikkejä. Mä kerron niistä kohta lisää. Se myös, että tässä on kaksi semmoista vähän huonompaa tyyppiä näistä kolmesta, ja ne kaksi, jotka ei ole se turvallinen, niin ne jostain syystä kokee älytöntä vetoa toisiinsa ja tosi usein seurustelee yhdessä on yhdessä, ja se on pahinta mahdollista myrkkyä, koska ne vahvistaa niitä stereotypioita, mitä kummallakin on, ja lisäksi sitten tavallaan huonontaa sitä kummankin kiintymyssuhdetta, koska tulee se fiilis, että no kaikki miehet on tollaisia, kaikki naiset on tollaisia. Eli no, tää on mielenkiintoinen, tää on vähän tämmönen horoskooppitesti tai tämmönen luonnetesti, mutta tässä on jännästi, vaikka tää on tämmönen kysely ja tässä voi saada eri vastauksia, niin tässä on selkeästi oikea, mihin tulisi pyrkiä. Ja se on nimenomaan tämä turvallinen. Mä kerron tästä efektiivistä kommunikaatiosta vielä lisää, mutta siis, hyvä tietää, että tapaa uuden ihmisen, niin siinä on sitten kolikon heitto, että onko se hyvä romanttinen kumppani. Paitsi, jos sä oot itse turvallinen, niin sit se on vähemmän. Ja tosiaan tyypillistä on se, että ajattelee toisista ja itsestään positiivisesti. Sitten on tämmöinen takertuva ja sille tyypillistä on protestikäyttäytyminen. Se voi tarkoittaa vaikka sitä, että jos vaikka nyt mies ja nainen on naimisissa ja mies on vaikka työmatkalla ja sitten naiselle on sanottu, että älä soita nyt, koska ei vaan voi vastata, on tärkeitä business-seminaareja ja että jutellaan illalla. Niin sitten jos vaikka edellisenä iltana on jotain mennyt pieleen, mies on vaikka unohtanut nimipäivät tai jonkun tärkeän jutun, niin sitten onkin 3-4 semmoista tosi hätätilaa, minkä takia pitääkin soittaa just silloin tiettynä aikana, kun ei pidä. Ja ne on ihan oikeita, siis ei se tavallaan se henkilö silleen, että hei, no nytpä kostan, vaan se tuntuu oikeesti, että nämä on oikeesti tärkeitä asioita, missä oikeesti pitää toimia näin, mutta se alitajuisesti protesti käyttäytyy sitä, miten häntä on kohdeltu aikaisemmin. Ja tosiaan tää tulee sitten taas siitä, että tää nelikenttä, minne näytän kohta, minne me sitten kaikki sijoitetaan, niin ne akselit on, että rakastaa itseään, vihaa itseään, rakastaa muita, vihaa muita. Ja tää rakastaa muita, mutta ei pidä itsestään. Ja täällä tyypillistä on myös, että on huono itsetunto. Klassisesti voisi vaikka ajatella, että tää on tosi stereotyyppinen ja ehkä vähän huono kuva, mutta kaikki ymmärtää ehkä, jos on tämmönen pelimies ja sitten semmonen nainen, joka on tosi epävarma itsestään ja ajattelee, että sit se toi kyllä löytää koska tahansa paremman ja sit se jättää mut kohta. Niin tää nainen on tässä esimerkissä tätä tyyppiä. Ja sitten taas tää mies on tätä tyyppiä. Elikkä sitten kaikista vähiten yleinen. Ja mä ite tunnistin, että mulla oli aikaisemmin, kun luin tästä teoriasta ja rupesin miettimään näitä juttuja, niin tosi paljon piirteitä tästä alimmasta. Elikkä
Mä muistan, että mä sanoinkin joskus jollekin romanttiselle kumppanille, että hitsi, että tästä voisi oikeesti tulla jotain, jos et sä jos olisi vaan vähän enemmän tällainen tai tollainen. Ja se koko sen kommentin idea, en tietenkään ajatellut sitä mitenkään loogisesti tai sillä tavalla, mutta on heittää semmoista eroa, että pitää se toinen vähän kyynärpään kaukana, ettei se pääse liian lähelle, ettei semmoista syvää kiintymystä pysty muodostumaan. Vaan että se toinen on vähän varuillaan ja näin, ja sitten taas mä saan pitää sen oman tilani. Suurin osa nettideittisivustoilla olevista henkilöistä on tätä jälkimmäistä tyyppiä. Ja tässä nyt sitten on se nelikenttä, niin laitoin tänne itselleni oikein luntin, niin rakastaa muita, vihaa muita, rakastaa itseään, vihaa itseään. Ei, se oli toisinpäin. Eli rakastaa itseään, vihaa itseään. Ja mä olin ennen muistaakseni jossain tossa ja nyt mä olin tossa. Mutta tää on itse asiassa hyvä huomioida, että jos se piste on jossain muualla kuin tässä segmentissä, niin sitten on jotain, mitä voi parantaa ja asialle tehdä. Ainakin voi huomioida, että itsestään voi löytää näitä käyttäytymismalleja. Kaikista tyypillisintä sille turvalliselle kiintymykselle on tällainen niin sanottu tuon kirjan mukaan efektiivinen kommunikaatio. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että yksi asia, missä ihmiset tekee paljon virheitä, on se, että ne ei kerro toiselle, koska ne pelkäävät menettävänsä sen tai että ne itse ansaitse niin paljon, niin mitä ne oikeasti tarvitsee ja haluaa. Eli ne ei sano, että hei, että mä oikeesti tarvitsen sen, että nähdään vaikka kerran viikossa vähintään, että muuten mulle tulee liian ikävä. Ja ehkä se on ekoilla treffeillä vähän outo laini. Mutta siis se, että sitten kun ollaan 3 vuotta oltu naimisissa, niin sitten se ei pitäisi olla, mutta silti se monille on. Eli ei pystytä tuomaan esille sitä, mitä itse tarvitsee sitä suhteelta, että se toimii, mitä itse haluaa. En kuitenkaan tarkoita sitä, että narsistisesti ollaan vaan minä, vaan totta kai toinenkin pitää ottaa huomioon. Mutta yksi tärkeä on se, kukaan ei voi lukea toisen ajatuksia. Sä voit tietää vaan mitä sä haluat, sun pitää ja sun on velvollisuus tuoda se esille, antaa sillä tavalla se polki kekoon ja sen toisen on tehtävä samoin. Ei kukaan voi sen puolesta sitä parisuutta elää. Et sä voit tietää mitä hän oikeasti kaipaa ja haluaa, jos ei hän sitä ikinä kerro. Eli tää on vähän raavas kielikuva, mutta mä tykkään, kun tulee jotain riitaa, niin tavallaan reflektoi silleen, että niin kun sä teet aina näin, tai tää on sun vika, kun sä voit viedä roskat tai mitä ikinä. Vaan ottaa myös itse vastuun niistä tilanteista. Ja sitten, mikäli ei itse ole tätä turvallista tyyppiä, niin nyt tulee vähän vinkkiä, että miten sä voit kehittää itseäsi siihen suuntaan. Ja myös